Huomenta, huomenta kaikille keskiviikkoa. Ja tuli tähän parvekkeen, niin hitto kun mä tulin kun saunaan saamari, kun tää on ihan tulessa sauna, niin kun lämmintää koko saakotin parvekeen niin, että porkoolit soi. Joo, mä en oo sen takia pitänyt, jos joku ihmettee, miksi mä en oo pitänyt parvekkeen laseja auki. Sen takia, ettei täällä kärpäsiä ja hyttysiä täynnä tää koko parvekeen, niin on yrittänyt pitää pois kaikki mahdolliset ampiaiset, mehiläiset, kärpäset, hyttyset, kaikki yrittänyt pitää pois tätä parvekkeelta. Mä en halunnut tänne mitään ampiaisia ja kärpäsiä pyöriin tänne parvekkeen, niin sen takia mä parvekkeen laseja en avaa. Mä en tuuleta. Sen takia, kun mä en halua mitään ampiaisia ja tämmösiä tänne parvekkeelle. Mitään ylimääräistä parvekkeelle mä en halua, mitkä ei tänne kuulu. Joo, kyllä tässä on kuuma. Ja mä päätin tuossa hampaidenpesun aikana, että meikäläinen ei sitten hörppään tästä vähän. Mä näytän teidän, no vilahti jo. Mutta meikäläinen ei sitten yhteen kuukauteen juo ES tai energiajuomia yhteen kuukauteen. Ei juo, ei yhteen kuukauteen. Nyt nautitaan viimeinen energiajuoma ja se on ES. Onneksi mitä nautitaan. Viimeinen energiajuoma ja se nautitaan tästä mukavasti. Ja sitten ei kuukauteen energiajuomia. Ei kuukauteen. Katsotaan kuukauden jälkeen, mikä on fiilis. Juodaanko heti kuukauden jälkeen energiajuomia vai jatketaanko siitä eteenpäin sitten. Ja sitten pikkuhiljaa seuraava kuukausi. Ja sitten se nousee raketillalla ylöspäin se energiajuomien juomattomuus. Ja sitten se jää pois, niin kuin alkoholit ja kaljat jäi, niin samanlailla tehdä. Otetaan iso askel eteenpäin. Näin, nyt lähtee, tästä se lähtee. Ei kuukauteen, minä en osta kuukauteen mitään. Enkä myöskään vaikka tulisi lahjoituksena, vaikka kun en osta. Joo, mä en edes kattelekaan tonne energiahyllyn suuntaan. Että yhtään en osta energiajuomia, en yhtään osta. Joo, siikaillaan samalla kun tässä on niin kuuma, niin mennään tuohon maatasoon istuskeleen, kun siinä on paljon viileämpää tässä maatasossa istuskella. Tää on vähän viileämpää, kun mennään tähän istuskeleen. Ai että tässä on viileämpää istuskella. Ai että on viileetä. Katsotaan näitä tässä vähän samalla ja voidaan samalla tehdä sumuttelu näille kukille. Pikku sumuttelu pitää tehdä toisella tyylillä. Sumuttelu pitää tehdä näin päin. Nyt. Kastellaan vähän näitä. Otetaan niille pieni kastelu tänne. Pieni kastelu näille kileille, näin. Pikku kastelu vaan, että ne kastuu mukavasti. Noin ja sitten suvutinpullo kiinni, noin. Kun tänne on mukavasti tullut, tohonkin tulee lisää kolme oksaa. Tosta lähtee lisää, tulee tosta. Tossa on nyt kolme lehteä tossa ja tossa oli kaksi isoa noista pavuista tullut lehti. Toi nojaa tohon metallipurkkiin, niin siihen vaihdetaan tänään. Uusi ruukku vaihdetaan. Joo. Sellaista. Joo. Yhtä en vielä tiedä, onko tänään sateita ja ukkosta. Kello. Se on 8.57, niin piti ukkostaa kohta alkaa, ei ukkostaa, mutta sataa niin, että lähtee kello 18. Kello 9 reikä leipä, kello 18 reikä leipä, niin piti
sataa ja sit piti välillä ukkostaa, mutta näyttää nyt siltä, että eikö tulekaan sateita ja ukkostaa. Se olisi ollut hienoa, kun olisi vaan ukkostanut ja myrvinyt toi sadekin niin pirusti tuossa 9:stä eteenpäin. Se olisi ollut niin hienoa, se olisi ollut niin hienoa, kun se olisi lähtenyt toi sade mylvimään tossa 9:stä eteenpäin, niin se olisi ollut hieno katsella, kun sataa. Ja parvekkeellakin olisi ollut niin viileentä, että parvekkeella ei heti oo tolla, että sä oot ihan hiessä, kun sä oot parvekkeella pikkusen niin hiessä, että sä oot niin hiessä, kun sä oot parvekkeella pikkusen. Siinä ei voi olla. Ja mä en tuuleta sen takia ikkunoita, en tuuleta, kun mä en halua parvekkeelle mitään noita hyttysiä ja kärpäsiä ja no kärpäset tulee aina joka paikkaan, mutta ampiaisia sun muita, kun ne huomaa, kun ei tosta voi koskaan tietää, tuleeko tuota mitään. Kerran sinne yritti jo. Mä en sitä kuvannut videoon, mutta mä en saanut sitä videolle, mutta mehiläinen, tai iso mehiläinen kerran yritti tulla parvekkeelle. Se sinä kopisteli jo noita parvekkeen ikkunoita ja olisi tullut kyllä siitä avonaisesta ikkunasta kyllä sisään pyörimään tuohon parvekkeelle. Mutta ei siitä sen enempää. Niin nyt äkkiä sitten tästä. Laitamme teidät tänne nopeasti tänne, niin kun tämä kamera. No, miksi tätä ei saa nyt näin paremmin? Jos ihmettelet, että miksi mä pistin videon kiinni, ettei kamera kuumene liikaa, niin mä yritin vähän jäähdyttää sitä ja samalla sain tän tietokoneen auki, niin mä äkkiä tästä otan Forekan tästä, kun mua kiinnostaa. Mä nyt todella kiinnostaa, että miten se on muuttunut. Lempäälän säätilanne ja keskiviikko. Okei, se onkin muuttunut se säähomma, että 23 asetta on lämmintä, mutta kello 12-14-16, 12-14-16, sitten 18, 19 ja 20, mutta ukkoset on väistyneet pois, että kello 19 reikä leipä pitäisi ukkostaa. Eli kello 12, se olikin se kello 12, olikin ennustettu. Ennustetaan ne. No voi morjes! Ja sitten on ennustanut vielä, että kun torstaina ei pitänyt sataa ollenkaan, niin on ennustanut, että kello 18, ei kun kello 8, viiva kello 12. Viettää tulisi mahdollisesti. No nyt ennustanut sitten, että mitäs toi perjantai. Ei saada perjantaina. Mitäs lauantaina? No, tuleva lauantai kello 10, jos se muuttuu. Nyt on vasta keskiviikko, mutta jos se muuttuu, niin on ennustettu tuleva lauantai, ensimmäinen heinäkuun päivä, niin kello 10-21. Vettä, niin että lähtee tulemaan. Näin se vaan menee. Alkaako? Se on jännä nyt nähdä, alkaako heinäkuu sateisissa merkeissä vai eikö ala. Mutta lauantaista lähtien, arvakkaas mitä tapahtuu. Lauantaina lähtee lähtölaskenta. Tarkoittaa sitä, että katsotaas, mä lasken sen äkkiä. Kaksi nolla kaksikymmentä kolme ja sitten 2008. Kyllä, noin, joo, sen mä löysin tuosta, noin. Sitten, joo. Ottakaa hetki. No niin.
nyt uudestaan, kun se meinaa kuumeta liikaa nopeasti. Niin, se piti paikkansa, joo. Eli kohta alkaa lähtölaskenta. Sun tossa 2 päivän päästä alkaa lähtölaskenta. Lauantaista sitten 17 päivää. Tarkoittaa sitä, että meikäläinen täyttää 41V. Ja lauantaista 25 päivää, joka on tiistai. Niin, ja siitä, kun lauantaista 17 päivää, ja sitten 17 päivästä 1, 2, 3, 4, 8 päivää. Ja lauantaista, lauantaista sitten 1, 2, 3 viikkoa plus 2 päivää, eli 25 päivää, tai sanottuna 24 päivää. 24 päivää on lauantaista sitten, ja sitten lauantaista 16 päivää, noin 16 päivää, sitten kun tulee toi 17 päivä, niin meikäläinen täyttää sen 41V, yksi tulee lisää, ja sitten siitä mennään vielä se 24 päivää, ja sitten kun on 25. päivä, niin Niilo 22 pääsee jonne ikään. Ajattelkaa, Niilo 22 tulee 15V jonne. Niilo 22 on sitten 15-vuotias jonne. 15V, ajatelkaa, 15V on se hurja ikä. Oisinpa itsekin oikeesti 15V. Oisinpa 15 vuotta. Ajattelkaa, oisinpas 15V ja edelmä, ja oisinpas vielä 15V ja elämä vielä edessä, eikä mikään 11V vanha pieru. Melkein jo vanha pieru, 41V. Oisinpa vasta 15, niin elämä edessä. Näin se vaan menee, mutta kun ei oo, niin ei oo, mutta näin se menee. Eikö se oo hienoa? 15 vuotta tulee siitä, kun meikäläinen alkanut tupettaa. Ajatkaa 15 jo, ja on mahtunut niin kaikenlaista huikaa. Joo, täytyy ottaa uusi otto taas, kun tää hiton ryökäleen digikamera taas kuumenee, kun mikäkin hyöenä taas, ja ei kun kuumenee, kun mikäkin, ja sitten nauhoitukset loppuu keskenkin. Äskenkin keskeytyi minun puheeni, kun luikaus loppui minun puheeni, kun tuli teksti, että kamerasi on tulessa, pistä kiinni, tai konkat pullahtaa, ja se on entinen kamera. Lämpöongelmien takia. Näin se menee. Mä en ymmärrä, miksi tällaista ei voi kertoa siinä, kun mä katsoin tätä kameraa, tätä Lumixia, siinä Powerin sivuilta. Niin miksi Powerin sivuilla ei voi kertoa tästä kameran heikkoudesta? Että miksi ei muut ollut kommentoinut siellä? Kukaan ei ollut kommentoinut tämän heikkoutta. Että älä osta, että jos haluaa kameran, niin se kamera kuumenee videon kuvauksissa. Kamera on siitä hyvä, valokuvauksiin on hyvä. Valokuvauksissa tää on hyvä, mutta jos video kuvatte, niin sitten voitte kuvata vain pieniä pätkiä. Mutta ei siinä sen enempää. Joo. Mutta ei se mitään, kyllä tää muuten on huikea ollut. Kamera on ollut ihan jees. Ainoa ne ongelmat on ne lämpöongelmat. Mä en tiedä, miksi tässäkin on niitä lämpövammaisia ongelmia. En vaan voi käsittää, mutta ei siitä sen enempää, mutta mä näin. Mutta tarkoitin sitä, että on se huikeeta, että meikäläinenkin on saavuttanut 15 vuotta. Ajatakaa 15. Ja se mua harmittaa se, että multa hukku. Nyt täytyy kohta lopettaa, kun taas tää kuumenee niin, että lähtee, mutta sori. Tarkoitin sitä, että meikäiseltä hukku se kamera. No, täytyy lopettaa. Joo, mutta ei tässä nyt ollut mitään sen kummempaa, niin pitää lopettaa ihan justiin tää homma, kun ei skulaa nyt nää hommat niin. Mä teenkin yhden jutun nopeasti tässä sitten äkkiä. Katsotaan sitten tästä vielä nopeasti. Ennen kuin tää kamera sammuu, niin mä teen äkkiä pienen ratkaisun. Venatkaas hetki, kun mä sen teen. Teen sen äkkiä yhden ratkaisun. No niin, morjesta uudestaan nyt tätä
toisella vehkeellä, kun mua alkoi hermot meneen, kun toi koko ajan vaan valittaa, että on niin kuuma, että mitään en voi nauhoittaa, niin mun on pakko nyt pistää pilli, pistää pelit seis niin, että lähtee. Mä en kerinyt ottaa se toista kameraa käsi, kun kesti niin pirun kauan, että mä en saanut sitä heti otettua kameraa. En saanut otettua heti kameraa käyttöön, kun mä kesti niin pirun kauan saada tää GoPro tähän jalustaan kiinni. Niin mä olisin sen nopeasti vaihdon tehnyt, mutta kun tää kerki sammuu nopeasti. Sammu. Tää sammu niin nopeasti ja tää on ihan tulessa tää kamera. Tää on ihan tulikuuma tää kamera. Ihan tulikuuma. Mä tästä pystyin sitä vähän kädessä pitään. Ja nyt se on vähän jäähtynyt jo, mutta se oli äsken ihan tulikuuma. Se oli ihan tulikuuma. Se kävi ihan tulessa. Se kamera kävi aivan tuulessa. Ja sitten se, kun se kävi tulessa, niin se sammuu sen takia, kun ne konkat pamahtaa siitä menemään niin, että lähtee. Konkat siitä pamahtaa menemään sitten. Nyt kun mä tällä GoProlla kuvaan, niin mä voin kuvata tällä vaikka 22 minuuttia ihan putkeen, eikä mitään ongelmia, ei mitään ongelmia, kun mä GoPro 11 painotan menemään, niin mulla ei ole mitään ongelmia. 22 minuuttia menee ihan heittämällä. Näin. Mut joo, ei mulla mitään ollut sen kummempia meikäläisellä ollut, että odotetaan, että tuleeko ne sateet ja mitä me keksitään ennen kuin alkaa sataa. Ja mä ajattelin, että jos mä kävisin ennen sadetta, kävisin vähän ennen täytyy katsoa, mitä mä ennen sadetta tekisin. Käykö mä jossakin skuutilla ajelemassa vai mitä mä tekisin ennen sadetta. Tai kävisinkö ottaa valokuvia jossakin tai jotain tekisi ennen sadetta. Mut joo, mä laitan tosta äkkiä nyt ennen tosta äkkiä, niin laitan GoPron akkuja lataukseen, niin laitettiin GoPron akut lataukseen, niin semmoista, että saadaan akkuja lataukseen, niin laitetaan ne lataukseen, mutta ei mitään. Oikein mukavaa päivää teille kaikille. Oikein mukavaa päivää teille kaikille ja koittakaa. Tästä mennään sitten, että miten kesäkuu teillä on mennyt? Onko ollut huikea kesä? Onko ollut tämä kesä ollut huikea? Mitä kaikkea olet kesällä jo touhunnut? Vai oletko jättänyt jotain heinäkuullekin, että kaikkia ei ole touhuttu näin kesäkuun aikana, että jotain jää sinne heinäkuullekin touhuumista? Että kaikkia touhuumisia ei olla vielä touhuttu, että jäi sinne heinäkuullekin jotain touhuumista sitten. Mä kirjoitankin tähän videon otsikoihin tähän nyt noihin edellisiin videon klippeihin. Vielä ei. Vielä ei. Ala. Sataan. Plus. Aurinko lämmittää. Eli aurinko. Lämmittää. Noin. Joo, semmoista. Mut mä laitelin ne klipit tohon ja vetäsen ne tohon edittiin tosta vähän klippiä. Editoidaan ne klipit sitten siitä sillain jännästi. Mutta joo, nyt pistetään spillit pussiin. Mä rupeen tästä editoimaan videot ja katsellaan sitten taas. Mutta kyllä, mutta mä otan, täytyy testata, mitä mun piti sanoa, niin sitä, että en ole vielä pääsen sitten testailemaan talvella sitten, että miten tää sitten talvella käyttäytyy, tää meikäläisen digikamera talvella, kun on pakkasta, niin, ja kun, jos tää lämpiää pakkasella,
niin jos on kylmä pakkasilma, niin tekeekö se sen jäähdyttää sitä mukavasti, niin se ei silloin pääse nytkähtää, vaikka se lämpiää, mutta ulkona on pakkasta, niin mitä, sinne, mitä kameralle silloin käy, niin se otetaan testiin, että nytkähtääkö kamera ihan mutkinoissa käy kuumana talvella, kun se kuumiaa, niin ja ulkona on pakkasta, niin mitä kameralle käy, niin siitä otetaan sitten talvella selvää. Näin se menee. Mutta joo, katsotaan. Mutta joo, mä rupeen pistää videot kasaan ja hörpin tän ES-naamari ja rupeen kattoon, että keitänkö kahvia, mutta... Niin kuin tarkoitin, että... Sinne meni meikäläisen aivan viimeinen ES, tai viimeinen juoma, viimeinen ES-juoma ja viimeinen energiajuoma meni nyt naamariin, nautittiin se. Ja nyt sitten, vaikka nyt on 28. päivä, 1-2, ja heinäkuussa on 31 päivää, 33 päivää ollaan nyt sitten, lähtölaskenta alkoi, niin juomatta ainuttakaan energiajuomaa. 33 päivään ei juoda ensimmäistäkään energiajuomaa. Ei osteta eikä juoda. 33 päivään saatte olla todistajia tässä asiassa. Onnistuuko se vai eikö onnistu? Mä kerron sen teille sitten, että onnistuuko se vai eikö se onnistu. Kyllä siitä teille sitten kerrotaan, että menikö se pipariksi vai eikö se mennyt pipariksi, niin kyllä teitä informoidaan ihan varmasti siitä, että oliko niin heikko, että mä narahdin, että meikäläinen narahti jo saman tien siihen energiajuomien juomiseen. Niin katsotaan, pystynkö pitämään tämän systeemin, että 33 päivää ollaan juomatta energiajuomia. Ja sitten jos se onnistuu, niin katsotaan siitä sitten eteenpäin. Että lähteekö toinen kuukausi heti käyttöön, vai juodaanko saman tien energiajuomia sen kunniaksi, että kuukausi voitiin että pystyttiin kuukausi olemaan ilman energiajuomia, vai jatketaanko siitä toinen kuukausi ja siitä eteenpäin. Että se näkee sitten 33 päivän päästä, 33 päivää, niin sen jälkeen näkee, että mikä on sen fiilis ilman energiajuomia 33 päivää, niin sen näkee sen jälkeen, että juodaanko niitä energiajuomia vai eikö juoda. Että jos hyvin menee, niin se voi olla, että energiajuonti loppuu kokonaan, jos hyvin käy. Mitä sinä veikkaat? Voit veikkailla sitten, että loppuuko energiajuonti vai jatketaanko samalla linjalla, että niitä vedetään naamariin silloin tällöin tai aina useasti naamariin. Kummin tässä käy? Siitä otetaan nyt selvää. Ja tämä on itsellekin kova haaste. Kova haaste. Nyt haastetaan. Näin. Ja mä ajattelin samalla, että mä haastan sinutkin tähän samaan toukuun. Lähden messiin. Eli pystytkö sinäkin olemaan nyt 33 päivää ilman energiajuomia tai mitään ES tai mitään energiajuomia, niin lähdetkö sinäkin haasteeseen? Valinta on sinun. En pakota ketään, vain saatte tulla mukaan, jos haluatte. Ja näin. Näin. Valinta on sinun. Mutta ei tässä sen kummempaa, niin nyt videot kasaan ja sadetta odotellessa.